Mä aloin, että se oli liian tiukka. No niin, tervetuloa uuden filmin pariin. Tänään me ollaan matkalla 17.45 lähtevään koneeseen. Lennetään Varsovaan, Puolaan, Driftmastersin finaaleihin. Ja aamulla oli jotain lentoja peruttu joidenkin drone-juttujen takia tai jotain pommeja oli Puolaan lentänyt, mutta meidän lento ei ole peruttu eikä myöskään koko kisa ole peruttu, eli sinne päästään ja lähdetään katselemaan millainen paikka tuo Puola on ja eka kertaa stadionille. Tulee varmasti upea reissu. No niin, nyt saavuttiin Puolaan Varsovaan meidän hotellille ja aika hyvältä näyttää. Siistin näköinen hotla ja näkyy ikkunastakin vielä Puolan taikka tuo itse stadioni tuolla, niin upea setti. Kyllä kelpaa tässä hotellissa olla ja tää on tosiaan varasin silleen, että tää on niin lähin mahollinen hotelli, mikä on niin oikeastaan tässä Puolassa. Ja tästä on niin tosi lyhyt matka, pystyy mennä potkulaulla tästä tai jopa kävellekin tuonne stadionille, ei tarvitse mitään takseja tai Ubereita enää siihen varailla, niin silleen ihan näppärä. Sitten lähdetään porukalla syömään vielä johonkin pihviravintolaan. Äiti ja iskä on myös mukana täällä kisareissulla ja tullut katselemaan. Ja iskä Pekka on valinnut hyvän pihviravintolan, niin käydään ottaa testiin se ja mennään poltilta porukalla syömään sitten. Tää on täydellistä. Tämä lihavila oli aamulla tuolla pellolla. Ja nyt se on tässä. Niin, tää on sama homma kuin S-finaaleissa oli kerran. Luultavasti. eri lihaa. Kuulostaa. Toimiiko? Ihan viimeisen päälle. Nopea keilaus vielä tähän väliin. Tää on nöyrystä nää äijät. Elikkä porukka haluaa nähdä nyt täyskaado eli X. Mä oon voittanut Jarko 40 pojalla, niin mä annan yhden näytteen. Yli jaastuttu piippa. No hei! Yli jaastuttu vittu! Jätkällä piippaa päässä! Kato, toi palaa punaisella. Se Pallottuu vittu kaikki! No niin, ja sitten lähdetään Varjon kasauspuuhiin seuraavaksi. Ja näin torstaipäivänä niin on sateinen keli vähän täällä ulkona, mutta onneksi se on vaan tänään ja perjantaina ja lauantaina pitäisi olla vähän parempi keli. Niin, ei haittaa sitten. Lähdetäänkö saa pariin? No niin, se olisi kuljettajakokous. Kyllä. Tuolta tuli tommonen tykki tuolta katosta ja laskoit tuo rätti tuonne. No niin, jos on tuonne telkkari ja laittanut jotain, niin kauheasti ei ois nähnyt. No tonne kun ois lätkäs sen, niin sä et ois nähnyt enää mitään. Vähän jännitti. Se onneksi tuli. Tuli kunnon screeni, joo. Tällaisessa mestassa on täällä. Se tuli pesurikin just mestoille, niin hyvältä näyttää. No niin, tässä on Puolan stadionit. Aika upean näköinen mesta ja niin kun näitä penkkejä katsoo, niin menee silmät ihan sekaatin tästä istumamääristä. On kyllä aika paljon penkkejä täällä ja upea tää ratta äsken kierti tuolla sähköskuuterilla pari kertaa, kävin katsomassa miten tää layoutti menee ja täytyy sanoa, että kun tolleen potkulauksessa menee, niin ei niinku hahmota sitä, että missä kohdalla on tarkalleen jotain menossa tai niin, että on niin kaikki näyttää ihan samalta, katsoo 360 ympäri. Ja kyllä varmasti kun ajaa tää rataa, niin kyllä hahmottuu varmasti paremmin kuin muuta. Tälleen kun kierretään ristiin näkee, mistä tultiin sisään ja mistä ulos, niin vaikeampaa löytää uloskäyntikin. Ja katto on tällä hetkellä kiinni. Täällä satoo vettä jos tunti sitten ja saa nähdä, että vielä ei ole tietoa sitä, että ajetaanko se katto paikallaan vai lähteekö se katto irti, niin jää mysteeriksi. Ja toivottavasti saataisiin ajaa kuivalla, ei satais vettä ja saataisiin savua ilmaa ja päästä hyvällä kyvyllä menemään. Ja ei mitään, upea on rata. Ridiculous.
Ensimmäinen reenisessari starttaa meillä ihan pian. Kävin tuossa äsken kurkkailemassa vähän A-ryhmän reenejä ja rata näyttää mun mielestä ihan hyvälle ja toki ei kaikki sitä ainakaan A-ryhmässä saa ajettua sille ihan täydellisesti, mutta reenejä täällä on tosi vähän. Pitää ajaa esimerkiksi Teemu Asummalta kerkesi ajamaan niin kuin 2 vetoa, eli 2 liidiä ja 2 chasea tällä radalla ja se reenit oli siinä. Ja tämä eka reeni on vähän pidempi, 55 minuuttia ja toinen on vaan puoli tuntia ja sitten lähtee lajittelemaan. Eli kaikille se on sama, mutta muutaman kerran pääsee ajamaan ja siitä lajitteluihin. Että toivottavasti reenit menis hyvin ja sais askelmerkit heti alussa kohille. Kohta vedetään. Semmonen taktiikka, jos sopii. Joo, täytyy. Mikä oli taktiikka? Pistetään onnenvanne tohon ekaan vetoon kiinni. Niin on ollut niin huonoa tuuria siinä ekalla vedolla. Niin, mä ajattelin, niin otetaan siitä heti kunnon pisteen. Niin katsotaan, jos se vanne auttais siihen. Niin, just näin. No niin, nyt on kaikki reenit ajettu tältä päivältä. Ja seuraavana olisi vuorossa sitten lajittelut. 2 tunnin tauko on nyt tässä välissä. Ne varmaan vähän siivoilee rattaa ja maalailee klippejä sinne. No siis ajoista sen verran niin on ihan tyytyväinen, mutta niinku vielä voisi olla parempi, en oo saanut vielä reeneissä, toki mä oon ajanut 3 liidiä nyt. Ja ei oo ihan semmonen 100% luotto siihen, että näin ne kaikki menee, mutta niinku ihan ok vetoja saan. Ja toivottavasti nää nyt riittää ja mä sain vielä jotain tipsiä tosta vielä niin tuohon lajitteluvetoon, niin toivottavasti riittää nyt hyvin lajitteluihin ja päästään huomiseen kaaviopäivään hyvillä pisteillä. Ja niin kuin viime kisassa muistaa, niin oltiin siellä 3-2 ja Conori tuli heti ensimmäisenä vastaan, niin yritetään nyt päästä lajitteluissa pidemmälle, että tulisi jotain meidän tasosta kuskia sinne. Mutta tämmöisillä fiiliksillä lajitteluihin ja nyt kaikki peukut pystyy, että onnistuu. Onnenvanteeseen hyvät paineet. Teippaaja Pro, joo. Vähän estetään sitä, että kun tuo peräkuitu saattaa ottaa tonne betoneihin kiinni, ettei sun ainakaan lähtisi irti. Kohta vedetään. Yes! No niin, eka lajittelu veetty ja 95 pistettä siitä on todella tyytyväinen. Mulla oli yksi pieni virhe siinä sisäklipin kohdalla. Musta tuntuu, että mä oon niinku liian lähellä sitä ja mä osuin siihen seinään ja mä vedin niinku tämmösen pilkin, semmosen ihan sairaan nopein siinä. Mä en tiedä jopa, että huomaako sitä ees. Tai ainakaan se ei niinku jarruta tai mitään sellaista, se meni niin nopea, mut niinku itteni jäi heti se kaivertaa siinä vedon jälkeen, et vitsi kun mulla joudun vetää sen siinä. Muuten osui mun mielestä tosi hyvin ja se klippi, missä mä sitä käytinkin, meni kyllä ihan nuolle myös, että oli kyllä hyvää vetoa ja oon todella tyytyväinen ja nyt sit seuraavaan ja nyt kun tuli tommoset pisteet, niin toivon vielä, että ajettaisiin tänään showdownissa. Muistatko millä vanteella ajeltiin tää?
Tää eka roundi, elikkä onne vanteella toimii aina. Siellähän se taas on. Ei petä. Yleensä me ollaan käytetty toi vasta lajittelun kakkosvetoa ja silloin on tullut hyvät pisteet. Koitettiin uutta taktiikkaa ja heti ensimmäiseen, niin voi olla jatkossa parempi. Niin, sulla oli linja poikki. Siis just kun lähin tälleen se näytit jo meidän radalle, niin tede. Sitten mä vaan, ei jumala, sitten mä otan Immoselle, niin sitten mä oon, ei vittu, se ei niinku, eikö se huomaa, että se on katkenut? Sitten mä laitin puhelin tälle, että se kattoi sitten, että mun auto on ees, niin se toivoisi edes katsoa sen puhelin. No tuli se yhteys. Sitten mä menin tälle lämmittää furnikseen kulmaan korvalapeen, sitten Immonen vaan vastasi, että mitäkö täällä oikein tapahtuu? Mä en tiedä, mikä se linja nyt saatana on. No niin, Lajittelut vedetty. ne on veetty joo. Ja, Miten meni? on kyllä tosi tyytyväinen tähän päivään. Kyllä. Aamu alkoi reeneillä. Aamu alkoi reeneillä ja sit tykitettiin 3 kertaa radalle. Kyllä. Kauheasti ei ollut reeniaikaa tänään. Että... Ei, reeniaika oli yhteensä eka reeni 55 minuuttia ja toinen reeniaika oli Oliko 40 minuuttia? joo, ja yhteensä 3 kertaa radalle linjalle. Joo. Siinä ei ihan kauheasti kerennyt sillä lailla tutustua rataan, mutta tarpeeksi. Tarpeeksi joo. Ja sitten Ajettiin ensimmäinen lajitteluveto. joo, Osu hyvin. osui ihan hyvin. Siinä oli hyvä Attekin päällä. Se oli parempi veto kuin nyskään reeneissä oli ollut. Ja sit saatiin 95 tasa. kyllä. Se oli kyllä niinku, mulla oli pienet paineet tuohon lähtiessä tonne, mutta toki tossa kun oottelin tuolla sisällä, niin siinä sitten niinku rauhoituin itteni ja sain ihan rennon fiiliksen ja pääsin vetämään sitten ilman paineita se ensimmäisen lajitteluvedon. Oli tosi rento omassa mielessä. Ja Se osui hyvin ja itseään siinä vasta niin maaliviivan jälkeen alkoi jännittää, kun se osui niin pirun hyvin, että kuinkahan paljon tulee. Niin sitä nasahti ihan hyvät pisteet. joo. Ei siinä. Sitten katsottiin pikkujuttuja toiseen vetoon ja lähdettiin parantaan. Kyllä. Paraniko? Parani. Aika reilusti. Parani. Kyllä aika reilusti. 0,2. 0,2 joo. 95,2 tuli tokaasta vedosta. Joo. Sitä vähän speksattiin siinä, että ei välttämättä olisi ollut niin hyvä veto kuin se ensimmäinen. Joo, mutta... ja ainakaan niin mun oman versio se ei tuntunut niin hyvälle, koska se viimeinen klippi ja se pitkä mutka siellä, niin mä jäin vähän niin pois sit seinältä. Mä joudun jarrulla painattaa itteni takaisin sinne. Se ei tuntunut siksi niin hyvälle. Mutta niin kuin entry oli mun mielestä siinä taas parempi. Entry flikki mä sain tehty aika aggressiivisesti ja suoraan itin seinälle. Joo. Ja Se onnistui paremmin kyllä siinä. kyllä. Ja sitten muuten pikku parannus. Se riitti tänään sijaan 9 lajittelussa. Kuvittele mikä taso. Niin, 95,2 päät, niin 9. niin. Se on raakaa. On. Ja Just tossa speksattiin, niin ketkä kaavioon pääsi 32 kuljettaa, niin siellä ei ollut kuin 4 viimeistä, ketkä ajoi alle 90 pistettä. Joo, on raju. Kyllä saa niinku syöttää ja nyt on kyllä hyvät fiilikset ja nyt kun saa nuo 2 vetoa vielä tohon niinku lajiteltua, niin nyt musta tuntuu silleen, että on niinku muutenkin ajanut ihan niinku hyvin. Huomenna oli reeni, olisiko ollut vaan puoli tuntia koko porukalle 3-2, vai onko se? En muista aikaa, mutta kauhean pitkää reeniä ei ollut. Joo. Niin ei oo pitkää reeniä siinä ja musta tuntuu, että mä olisin nyt valmis kyllä kaavioon. Kyllä. Vähän pari seissiä vielä, kun saa huomenna reenattua meillä, niin Ehdottomasti. sit rupee lähtee. Ja huomennahan on 3-2 vastassa. Naoki Nakamura. Siitä saa heti laittaa Japanin legendan niin katsomoon. Joo. Toivottavasti. Naokikin on semmonen kuski, että se on niin kuin, todella aggressiivinen, mutta se tekee paljon myös, sillä on niin kuin, välillä tulee virheitä. On paljon hässäkkää kyllä ja sitten. Ja mulla on niin taas ehkä semmonen tasautus se mun juttu. Kyllä. Niin saa nähdä, jos silläkin oma aggressiivinen ajo osuu ilman virheitä, niin se on kyllä paha. Kyllä. Näin se menee, mutta... Ja me ollaan lajiteltu paremmin, joten me saa ottaa aika liidiä ja toivoa, että siinä voisi olla seistaa pikku happeninkin. Niinpä.
mennään sillä suunnitelmalla huomiseen ja Yes. kovaa vetoa. Hyvä. Kiitos Immonen. Kiitos Jorki. Ollaan valmiin taistoon. Ollaan. Mustan kahvin voimalla. No niin, yes. Se on kaaviopäivä lauantai ja ensimmäisenä starttaa jotenkin reenit ja sitten ja pitäisi lähteä syöttelemään. Mut tosiaan ajetaan nää reenit ekaan, että saa 40 minuuttia nyt reeniaikaa. Vai olikohan puoli tuntia, joku tämmönen. Ja siinä kerkee ehkä 2 vetoa ottaa hyvällä tuurilla ja pitää olla nopea renkaan vaihto ja sit suoraan vetoja. Ja yritän saada hyvää tatsia rataa. Meillä on tosiaan Naoki vastassa, niin otetaan vähän lisää vielä kyytiäkin. Puhutaan rengaspainetta pikkuhiljaa, että mulla pysyy liidi koko ajan tosi hyvänä ja vetää auto niin nopeasti kuin mahdollista ja syöttä päälle. Tämmönen hommeli. Ei ollut onneksi mitkään säädöt liikkunut, eli pyöräkulmat oli vielä samat, niin meni vaan pelkällä vanteenvaihdolla ja nopeasti. Kulmapakki ja sitten ne suuntauslevyt. Mä otan työkaluja, on siinä yksi saanut sitä auto. On vai? Oo. Kuinka pahasti? Tässä harjoituksella se on se pyöräinen kättä sinne. Ottanut osumaan. Joo, äskeisessä treenivedossa niin se kenenkäs Jarkko ajo, niin se osuu tohon Jarkon takavanteeseen. Se vanne meni ihan pirstaleiksi ja näkee, että se on tuo kuskin takapyöräharjoituksella. Kyllä. No niin. Se olisi vetopäivä. Se ois vetopäivä ja vedot lähenee. Kyllä. Aamulla oli vähän reeniä. Pääsi Joo. pari vetoa ottamaan. Joo, pari vetoa, yhden liidin, mikä oli puoli rataa ja sitten, puolitoista liidiä kerkesin ottaa ja sitten yhden seis. Kyllä. Mutta siitä saatiin vähän vielä dataa ja Joo. tehtiin viimeiset muutokset autoon. Ja vähän saadettiin perävälistä vielä napsun verran lyhyemmäksi. Kyllä. Ja Vielä Inaseen helpompi sitten ajaa seissiin. ja sitten katsottiin paljon videoita ja tehtiin vähän suunnitelmaa. Ja Speksattiin vähän Naokin meininkiä siinä. kyllä, just näin. Ja nyt on kyllä kova vastus tulossa ja vähän semmoisessa altavastaava asemassa ehkäpä tässä tilanteessa ja siitä mä vähän tykkään ja niin kuin Konorin kanssakin Saksassa saatiin hyvät vedot aikaiseksi, niin pakko yrittää kyllä nyttenkin saada niin all in tähän niin sanotusti ja, Kyllä. ja yrittää löytää kaikki ne Naokin loivat kulmat sieltä ja saada nekin kaikki kiinni. Ja Joo, siellä oli vähän, jos eilistä lajittelua vertaa tänään katsellut reeniä, niin siellä on vähän kyytiä haettu taas autosta. Niin mutta sillä hyvä, että liidissä on sitten meillä helpompi saada etu. just että näin. sitten vaan seissiin tarvii laittaa paljon luultavasti peliin. Ja Mutta liidi kun päästään ajaa ensin, niin sitten sen näkee, että jos Naokilla käy siellä vähän jotain kämmiä, niin sitten tiedetään omaan vetoon sitten tehdä tarvittavat peliliikkeet. niin. Just näin. Ja tässä ei enää kuin varmaan vartin verran, niin pitäisi olla tuolla syöttämässä, joten Kyllä. ruvetaan vetää autoa line-upiin ja sitten vetämään. Juuri näin. Kovaa settiä. Kyllä, ja raakaa touhua, koska 32,5 lähtee menee ekalle kierrokselle. Niin. Mutta se on Semmoista pelin henki. on, kyllä. Ei mitään, Kyllä. nyt semmoinen vetää. Kyllä. Skeittaamaan. Areenan eteen. Katseltiin, että täällä oli ammattiukot käynyt jo vaksaamassa meidän kurvin valmiiksi. Katsotaan, saataisiin joku temppu oikein piuhallekin. No ikinä.
3-2 ruopastu. Kyllä vain, kyllä vain. Miten meni? Siitähän meni Naoki sitten jatkoon. Omassa liinissä virhe ja oli todella liukas kohta ja ajoidun seinään, perse osui siinä seinään ja se osui vielä sen verran, että takarautakin osuu seinään ja silloin kun se on takarauta osuu, niin se on kyllä oikeasti syvällä. Siitä tuli sitten pieni niinku kulmankorjaus vielä siihen päälle. Mutta mä en tiedä, mä tulin omasta mielestä ihan normaalisti, ihan älyttömän liukas kohta ja siinä oli just aikaisemmin ollut jotain accidenttiä täsmälleen samassa kohdassa. Joo, Kiiveri ja Minova siinä vähän rytisteli kummatkin, niin se voi olla, että siitä on sitten jotain jäänyt, mitä ei ole sitten ratahenkilökunta huomannut siivota. Niin... Kyllä. Ja toki ei tiedä, meidän pelkkää spekulaatioita vaan, mutta niin, mutta joka tapauksessa liukas kohta. Ja sitten ajettiin toisinpäin mun seissi ja siihen pistin kaikki mahdolliset peliin. Kyllä. Nasahti ihan hyvin, että joo. Naoki on aina Naoki, että aina voi niinku melkein painaa oveen kiinni, mutta siis niinku muuten kyydissä pysyttiin ja ei siinä ollut sillä mitään ongelmaa. Niin. Kyllä. En oo ite kattonut meidän vetoja, mutta tossa joku sanoi, että meidän chase on ollut parempi kuin Naoki. Silloin oli vähän sellaista härkkimistä siinä kyllä. Joo. Että se joutui pikkusen tekemään korjailuja siinä ja vikan puolenvaihon jälkeen se pikkusen niin kun joutui ottaa sen jälkeen kiinni, että se vähän jäi siinä kelkasta siinä, mutta... Varmastikin meidän liidissä oleva kopsu, niin siihen se oli. Tämä homma. Siitä varmasti tuli suurin ero tässä näin. Ja kisat on meidän osalta tosiaan ohite ja nyt jännitellään taas tulokas palkintoa, että saadaanko se, että Panetti tuolla vielä taistelee, se pääsi 32 eteenpäin ja laskujen mukaan se pitäisi aika pitkälle tuossa päästä. Kyllä tarvii aika lailla, olikohan 4 sakkiin päästä, että se menee meistä ohite. Niin. Näin se taisi olla. Että. Joo. Niin. Kumminkin tosi pitkälle joutuu Ranskan mies päästä, että menee pisteissä ohite. Mutta... Toivotaan vielä kaikille suomalaisille, nytkin Lauri lähtee viivalle tuossa noin, niin kaikille suomalaisille vielä hyvää menestystä täällä. Ja tossa on niukkapättä tulossa kanssa Keskikorpi ja Pöytälaakso seuraavana. Ja me oltiin tosiaan Kaavion alkupäässä, niin 4. pari. Kyllä vaan. Jees. Se olisi kausi taputeltu. Se olisi kausi Masters osalta taputeltu ja mehän ajetaan vielä siellä Via Drift Cupissa sit yksi skapa mutta Masters-kisat oli tässä ja hyvä kausi ollut kyllä. Kyllä on. On ollut todella paljon toimintaa ja tapahtumaa. Kyllä, juuri. Joka lähtöön. Kyllä, allekirjoitan. Kyllä. Mutta hauskaa on ollut. On ollut. Hyvä. Ja mennään eteenpäin. Yes. Kiitos. No niin, stadion. Nähdään ensi vuonna. Guys. Listen, we still have 2 trophies to give. First trophy is the best driver, the best rookie driver of the year. This was his first year in Drift Masters. He received the most points of the series as a rookie driver. This guy is from Finland. Jarkko Ikla! Ladies and gentlemen, Jarkko the best rookie driver of the year. Well done, honestly. Amazing improvements, great performances, thank you so much. Such a great character as well. What a car. What a car, yeah.